No niin, hyvää iltaa kaikille. Lähdetäänpä nyt pelaamaan tämmöistä karttako lippujen tulistushommaa. Me pitää noita lippuja löytää. Tai joka kohdassa mihin mennään niin on lippu. Ja pitäisi tunnistaa vähintään se. Lähdetäänpä nyt pelaamaan tässä suoraan. Ensimmäinen kohta. Mä näen heti lipun tuolla, mutta se ei voi liikkua. Ongelma on tämä huono laatu nyt tässä. Se näyttää Euroopalle. Lippu näyttää äkkiseltä Latvian lipulle. Mitä sä muutakaan voi saa selville? Ei mitään. Sitten täällä on näitä saakeli britti näitä... Mitä tonkkat tommosia, tuon näköisiä. Harmi, että ei voi liikkua. Se on nyt niinku tosi harmi. Eikö tuollahan... Hetkinen, se näyttää ihan... Eihän tuo niinku ole väreistäkään selvää. Joo, voi olla Tanska. Ja se nyt tähtäispä selvää näihin sotilaisinkin sitten. Joo. Tällä näyttää, että se on selvästi punainen tuo. Se näytti, että se on niinku Latvia, tuossa tällä se näyttää sitten Tanskalle. Miten tämä on näin huonolaatuinen tämä tämmönen? Näkö tulee Suomenkin lippu, mutta ei oo, mutta sehän näyttää sille, koska se näkee kaikki lippuna yhtäkkiä. Tuollakin on lippu. No se niinku vahvasti näyttää Tanskalle. En se oikeastaan nyt muutakaan nyt niinku saa selville. On vähän huonolaatuinen tosissaan, joo. En tiedä, joku turistirysähän tämä on. No siellähän se oli, kilometrin päässä. Oli toinen rysä täällä. Aukio mikäli ei. Ja sitten seuraava. Yritän lähes se lippu ekaan, niin ruvetaan mitään tekstejä lukemaan liikaa. Se ainakaan kyllä tuo se lippu, sitä on varma. Onko tuolla? Ei. Onko se nyt tuossa se lippu vai? Se on se Itävalta, on saksan kieltä. No, Wahart. Saksa ainakin. Joo. Täällä on niinku Saksan lippu kyllä. Berliini. No mikä tämä nyt sitten on? Täällä kuitenkin lukee, että niinku... Opastettu tämmönen laivakierros, niin... Läpi Berliinin sydämen, niin kai se on sitten Berliini. Joo. DDR. Joo, ehkä mä nyt riitän nämä. Mä en ymmärrä mikä tuo oli. Onko joku hämäys tuo? Itävalta ja Saksaa, niin... Sehän puhutaan Saksaa, niin... Onko se joku trollikohta vai mikä hitto? Ei nyt lähde tässä haastamaan. Täällä on DDR-museo, eikä se ole jossain tässä rannassa. Kato! 5000 pistää, no niin. Tosi meni tämä joki tässä, niin siitä pystyy vähän päättämään mihin laittaa, mutta aika hyvin osuu suoraan kohille. Taas on pelkkä kuvaa. Hyvä kuva tullut aiemminkin tämä sama kohta, jos on jotenkin tutun näköinen. Siinä on niinku lippu. Jotain Etelä-Amerikan värejä nuo on. Tulee jotenkin Argentiinan väreistä mieleen, se on se aurinko, mikä Argentiinalla on keskellä, se aurinko. Onko se tällä sivulla? En minä muista, mutta... No joku nämä niinku näistä...
Joo, jotenkin tämä on kyllä, onko mä jossain tämän nähnyt aikaisemmin tämän kohan. Itse kun pelannut tästä videolla, en tiedä. No, mutta hän tarvitsee se lippukin enää kokonaan. Se on kiva, että se kyllä silleen kunnolla, mutta joo. Mä rupeen sen... Vaikka Argentiina ja Buenos Aires. Sinne vaan. Voipa mahtaa reisille, mutta sittenpä mahtaa. Minkäs teet? No, jospa mahtaa. Mä haluan, että voipa mahtaa reisille. Oli tuo Uruguay sitten. Samannäköinen lippu. Ei voi mitään. Seuraava. Onko meidän lippu tuossa oikeesti? Mä taisin viimeksi, jos mä oon päätty kartalla tai niinku tää videolla tää kartta, niin mä taisin laittaa samaan kohtaan viimeksi tuo. En oo niinku oppinut niinku tavallaan viime kerrasta mitään. No, aina täällä voi liikkuakin. Mikähän tämä sitten on? Englanninkieltä löytyy, Pirelli-renkaatakin löytyy. Urusakukin löytyy täältä. Jos tuo on lippu, niin mä en tämmöistä lippua nähnytkään oikeesti. Jos tuo on se. Englantia on, Afrikka tyylistä maisemaa. En ihan kuitenkaan mitä niinku slummia tämä on. Mikähän paikka täällä on? Annan jatkuvan tänne. Aloituskohtaan siis, ja se varmaan tuo se lippu oikeesti on. Ja täällä niinku muitakaan lippuja näyttäisi lähellä. Ei oo todellista. Onko siinä Burundi? France? No siinä on Ranskan lippukin, mutta joo. Onko Burundi joku niinku... Onko se joku maa? Jotenkin kuulostaa tutulle tuo. Aha, hajosko kartta vaihteeksi? Se voi olla, että seuraava kohta sitten jumittaa samassa. Ei uskalla liikkua enää sitten, jos lataa jotain tuolla taustalla. Mutta tosissaan. Afrikkaan tämä aika varmasti on. Täällä on Burundi, hei. Jotain Ranskan siirtolaismaita tämä voi olla täällä. Joo, kyllä tämä on tämä Burundi. Olisiko täällä? Yes, tämä pelasti karttaa vähän. Kyllä se Burundi oli maa. Tiedän mä zoomata lähemmäksi. Joo, mä arvasta hajois tämä peli nyt. Tässä on sama kohta, mutta se ei oikeasti ole sama kohta nyt. Toivon mukaan teillä ei hajunut tämä sitten, niin kuin mulla hajois tässä videolla. Oliko tämä tuon vikaa kohta, niin se ei haittaa, mutta... Meillä siirti 2000 pistettä kohta, että olisi niinku ihan hyvä tulos olisi kyllä saatu. Makset olikin Uruguay se yksi kohta, mutta... Mä en tiedä, miksi tämä peli hajoaa vielä tälleen. Jos nyt laitetaan samaa kohtaa, niin se heittää niinku 2000 kilometriä. Nyt pitää tavallaan se sokkona niinku miettiä, missä voisi olla. North America. En uskalla laittaa sinne, se on niin vähän noita maita.
Eurooppaan tässä monesti tulee näitä maita. Mä uskon, että nyt tulee niinku... Kreikka on tullut tähän. Ihan tämä on nyt tietenkin täysin arvaus. 9 pistettä. Tuli niinku Puerto Rico. No sen lipun mä kyllä tunnistan kyllä, mutta ainakin yleensä. Tässä pelissä en varmaan kyllä sitäkään tunnistaisi, mutta harmi, että nyt tuo kusahti tuolle. Toivon mukaan tällä nyt toimi. Mutta joo, kiitoksia kaikille ja nähdään taas. Se on hei hei. Ai että kun on hyvä. Paskas housusta vaihtaa, leipä ei odota.